Mä oon ihan haipeis. Tänään on lähtö Malediiveille. Ja en oo ikin ollut siellä, oon siis tosi pienestä asti aina unelmoinut, että kumpa pääsis tuolla käymään. Mut nyt se vihdoinkin tapahtuu. Päästään käymään Malediiveillä. Mä lähden mun mimmin kanssa sinne. Tulee toivottavasti ole hauska reissu. Kyllä mä tiedän, että se tulee ole hauska reissu. Jätä linkä tälle videolle. Nyt koittaa saada tähän 2699 likeä, okei? Okay? Lähdetään tästä lentokentälle ja sen jälkeen lentokoneella Dohaan. Ja siitä Dohasta lähdetään Malediiveille, okei? Okay? Eli aika pitkiä lentomatkoja edessä, mut ei se mitään. Toivottavasti odottaminen on sen arvosta. Mutta nyt me voitais teleporttaa suoraan sinne Malediiveille. 3, 2, 1. Nyt ollaan päästy Malediiveille. Tervetuloa! Ja niin kuin näkyy, tänään on vähän tällainen sumusempi päivä. Ihan vähän tiputtaa vettä tuolta taivaalta. Ja tässä videossa mä näytän, minkälaisessa huoneessa me ollaan täällä, tai periaatteessa kämpässä, miksi katsotaan nyt voi sanoa. Mutta tää on tällainen resorttisaari, missä me ollaan. Tää saari on siis yksityinen, eikä tänne saa tulla ketään muita kuin ne, jotka on varannut täältä huoneen tai yöpymisen TMS. Elikkä tässä on meidän kämppä, näkyy takana, siinä on meidän pyörät on tossa noin. Otettiin tollaset sykät, koska tää saari on kumminkin sellainen ihan ok pituinen ja ruokapaikka on, että pitää kävellä tonne asti. Ja se on tuolla puitte takana se ruokapaikka, eli että päästään syömään esimerkiksi lounasta. Iltapalaa TMS, niin meidän pitää kävellä noin puoli kilsaa, tai sanotaan 400 metriä toi varmaan on. Niin me otettiin noin pyörät, koska taittuu helpommin toi matka noilla pyörillä. Mut nyt, welcome to my crib. Saavuttiin heti ensimmäiseksi tähän eteiseen. Täällä on pakollinen, mitä tarvii aina. Eli vettä. Täällä on minibaaria myös, mutta ei olla minibaaria käytetty näiden hintojen takia. Tsekataas ne nopeine hinnat tosta. Esimerkiksi ihan tollanen pieni Coca-Cola maksaa $5.25, mitä noin pennejä senttejä ikinä onkaan. Vesi maksaa $5.25, niin ei kiitos. Tyydytään näihin ilmaisiin. Ja meillä on all inclusive, eli siihen kuuluu juotavaa, syötävää periaatteessa niin paljon kuin jaksaa, mutta ei minibaarista. Täällä on vähän outoja juttuja, tai sellaisia, ei outoja, mutta sellaisia sääntöjä, mitä pitää noudattaa, niin ollaan noudatettu niitä, niin mennään niitten mukaan. Mutta työnnän tästä ovi ihan kokonaan auki. En tiedä tietääks moni, mutta tää mesta on aika kallis. Ihan siis, jos tänne haluu majoituksen. Lennot ei ollut pahoja kuin 500 euroa, mutta tää on 600 ege yö, eli 300 euroa per naama. Kun on kaksi henkilöä tässä huoneessa, niin kyllä se on aika hintava, mutta toisaalta siihen kuuluu niin paljon juotavaa, kun jaksaa juoda vettä, limui, kahvia, ihan mitä vaan, alkoholit, kaikki kuuluu. En juo itse alkoholia täällä, enkä oikeastaan muutenkaan, niin ei sillai tarvitse. Tää on huoneessa kahvikoneet, vedenkeitintä, kaksi TV:tä. Ollaan katsottu telkkaria ehkä noin 30 minuuttia. Ei siis, ei todellakaan katsottu TV:tä, todella vähän. Mut tässä on toinen TV. Tää on niinku tää olohuonetila, mulla on tää mun tietokone. Pari muistikorttia tietenkin. Täällä on tämmönen siisti kaiutin Bosen. Täällä voi kuunnella Bluetooth-kaiutin niin paljon kuin haluu, ihan mitä haluu. Omasta luurista tietenkin. Ja sit täällä on tällainen siisti reikä kesken lattiaa. Siis tsiikatkaa. Tää on siis lasia vielä. Tää on ihan hullu. Mut joo, olohuone tällainen. Täällä on näitä kattotuulettimia. Mä en oo vieläkään tajunnut, mitä ne saa päälle. Mut eikä silloin mitään väliä, koska ilmastointilaite. Puhutaan tietenkin kylmää. Siis voin sanoa, kun täällä on 34 astetta lämmintä, niin jos ei ole ilmastointilaitetta, tänne kuolee kuumuuteen oikeesti. Nyt nämä näkymät näyttää vähän ehkä tälleen ankeilta,
koska tosiaan on vähän huonompi keli tänään, muuten ollut tosi hyvät kelit. Tää päivä nyt on tällainen vähän huonompi, mutta joo, säästetään energiaa, pidetään ovet kiinni. Toinen TV, sitä on siisti, tästä pääsee siis suoraan. Ovi vaan auki, box. Ja oot suoraan tossa terassilla, tollasissa maisemissa. Niin kiva herää tosta, kun nouset ylös. Näet suoraan tollaset maisemat. Tässä me nyt pidetään lähinnä just jotain vitamiineja. Maitohappobakteereit. Mulla on tässä kameroitten latureit tässä pöydällä. Kajari, aurinkorasvaa, ei silleen mitään ihmeellistä. Ja täällä tarttee tätä kyllä, koska täällä menee suunnilleen kerran, kaksi kertaa päivässä sähköt poikki täällä saarella, koska no, tää on saari, niin täällä on todella pimeetä. Täällä on ihan säkki pimeetä noin 7 jälkeen illalla. Ei näe siis mitään, ei mitään. Mennään eteenpäin. Vaatekaappi. Tuolla mä pidän kaikkia mun AdSense-rahoja. Eipä mitään ihmeellistä. Toinen vaatekaappi. Sitten WC-tilat. Tää ei tuu kaupan päällä, tää tyyppi. Joo, sit tää amme. Tässä on tällaiset näkymät tonne ulos. Tonkin verran saa tietenkin vielä auki. Nää ovet saa ihan kokonaan auki, et tosta noin tonne ja tosta tonne noin. Niin tää on aika upea. Eli mä menen nyt tähän koekaniiniksi. Kaikki näkee. Eli tässä mä nyt oon ja taisi niinku mun pään korkeudella. Tollaset näkymät. Ja tosiaan tänä on ollut vähän huonommat kelit, niin sää on mitä on. Mut täällä on kyllä kaikista turkoosein ja kirkkain vesi, mitä mä oon ikinä nähnyt koko mun elämän aikana. Mennään tästä nyt sitten ulos. Esimerkiksi tähän voi mennä chillaan. Laittaa vaan nää tyynyt tähän. Ai ai ai. Tätä. Hitsi, tää oli vähän märkä. Tää oli satanut vähän, niin vähän märkä. Mut joo, tosiaan tässä on tää terassi kautta mikä patio. Et tästä pääsee ihan uimaa, jos haluu. Nyt on todella todella matalalla vesi. Mä voisin ihan mennä tonne veteen, niin jengi näkee miten matala se on. Pitää laittaa kyllä luuri tohon. Tää ei oo ikin hyvä mennä kamerakkaan tälleen näin. Hei, mä menen tohon veteen. Okei. Okay. Ja tää matala vesi on yleensä silleen, että ne sharkit, eli hait, tykkää tulla tähän näin. Reisiin asti vesi. Mä nyt vedän vähän housuja ylös. Mutta tosi matala. Ja tuolla meni lepakko, katsotaan. Toi on lepakko. Toski oli lepakko. Ei toi. Toi on lepakko. Tää lentää siis tosi paljon lepakoita aina yöllä. Sitten jotenkin pari aurinkotuolia. Tässä on luuri tosta. Ja näkymät suoraan sängyltä. Tähän näin on kyllä todella, todella upeet. Suosittelen matkakohteena 5/5. Ei ole niinku oikeastaan mitään valitettavaa, koska mä en ole joutunut maksaa noista limuista tai juomista tai mistään muustakaan ruuista nyt täällä, koska ne on maksettu ennakkoon. Niin ei tule sellaista fiilistä, että damn, täällä menee paljon rahaa. Et mulla on mennyt tämän koko reissun aikana tähän mennessä. Me ollaan oltu yli viikko täällä, vähän yli viikko, niin lentokenttäkuljetuksiin rahaa vaan, ei muuhun. Siitä tultiin lentokentältä tänne. Jos joku haluu tsekkaa, niin tää on tää hotellin nimi. Cinnamon Donvelli Maldives. Voi siellä tsekkailla hintoja tai mitä ikin haluukaan, niin tulee kattoo tän spotin. Mulla ei ollut muuta. Kiitos kaikille, jotka tsekkas videon. Muista jättää tykkäys, tilaa Metsi-kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja nähdään taas ensi videon parissa. Eiks
kyllä. Se oli auto. Piss. Ja mä mietin aina, että hajuakohan tää, jos tähän hyppäisi ihan sika kovaa.